Kiitos. Mun tehtäväni on esitellä THL:n tekemä alueprofiili. Ja THL on työstänyt näitä kaikkia maakuntakierroksia varten, niin jokaisesta maakunnasta tämmöisen alueprofiilin. Ja tässä profiilissa niin katsotaan muutamien keskeisten tunnuslukujen kautta, että mikä on se tämän alueen tilanne. Tässä kärkihankkeessa tavoitellaan niin nopeaa muutosta, että tämä tyhjentävää tunnuslukuluetteloa emme tietysti pysty tekemään, mutta katsotaan näiden joidenkin tunnuslukujen valossa, että miltä pääkaupunkiseudun ja Uudenmaan tilanne näyttää. Ja jos mä ensin lyhyesti kerron tästä meidän sisällöstä, niin me raportoidaan tunnuslukuja vaan näistä kärkihankkeen teemoista. Ja ensimmäisenä siellä on tämä asiakasohjaus. Ja nyt asiakasohjaus vastaa siihen tärkeään kysymykseen, että keille palveluja tarjotaan ja mitä palveluja tarjotaan. Mutta kun asiakasohjaus ratkaisee tämän kysymyksen, niin samalla asiakasohjaus käyttää ison osan kuntien ja valtion budjettirahoista. Eli asiakasohjauksen kautta tehdään isot taloudelliset päätökset myös. Ja sen takia on tärkeää katsoa, että minkälaisia malleja asiakasohjauksessa on ja miten näitä malleja voidaan jatkossa kehittää. Nämä asiakasohjauksen mallit tulee olemaan ihan keskeisessä osassa niin jatkossa, kun vanhusväestön määrä kasvaa. No, kärkihanke seisoo kahdella jalalla. Toisaalta siellä on kotihoidon kehittäminen ja toisaalta omais- ja perhehoidon kehittäminen. Ja läpileikkaavana teemana on asiakaslähtöisyys. Palvelujen keskiössä on oltava asiakas omine yksilöllisine tarpeineen ja toiveineen. Keskeinen resurssi on henkilöstö. Siitä on muutamia lukuja. Ja lähtökohta on se, että kotiin saadaan jatkossa palveluja joustavasti. Jos katsotaan sitten, että minkälainen joukko palveluja jatkossa käyttää täällä Uudellamaalla, niin vastaisin, että erittäin voimakkaasti kasvava joukko. Tässä kuvassa on kaksi väriä. Toinen on pääkaupunkiseudun 75-vuotias väestö, kuinka paljon se lisääntyy vuoteen 2030 mennessä. Ja siihen on päälle lisätty vielä se muu Uudenmaan osuus, eli koko pylväs on Uudenmaan tilanne. Ja siitä nähdään, että melkein 100 000 uutta 75-vuotiasta niin vuonna 2030 tulee tälle alueelle. Ja se on erittäin suuri määrä valtakunnallisestikin. Enpä usko, vaikka nämä muut maakunnat laskisin yhteen, niin että siitä tulee näin iso määrä. Sitä en ole kyllä tehnyt, että se pitää varmaan tehdä. Mutta valtakunnallisesti merkittävästä määrästä ikäihmisiä on kyse. No, kaikki ei tarvitse palveluja täyttäessään 75. Tutkimukset kertoo, että terveet elinvuodet lisääntyy. Mutta se ei ole ihan koko totuus siitä asiasta. Tutkimukset kertoo myös sen, että sitten se aika, jolloin palveluja tarvitaan, niin se aika myös pitenee. Ja tähän voidaan vaikuttaa. Tutkimusten mukaan ennaltaehkäisyn keinoin pystytään myöhentämään palvelujen tarvitsemisen ikään, mutta silloin pitää toimenpiteet suunnata hyväkuntoiseen eläkeikäiseen väestöön, ja se pitää meillä Suomessa sitten aloittaa heti, ja sen pitää oikeastaan olla jo käynnissä. Nämä ennaltaehkäisyyn käytetyt eurot kyllä maksaa tutkimusten perusteella niin itsensä takaisin. Toinen semmoinen merkittävä asia, mikä tähän ikääntyneen eläkeikäisen väestön lisääntymiseen liittyy, on se, että jos me ajatellaan, että väestö ikääntyy parempikuntoisena, niin meillä on täällä ihan valtava läheisavun resurssi. Nyt jatkossa meillä on parempikuntoisia eläkeläisiä, jotka pystyvät ja kykenevät tämmöiseen läheisavun antamiseen niin paljon nykyistä enemmän. Ja tämä on semmoinen resurssi, mikä jatkossa pitää ottaa vakavasti ja hyötykäyttöön. Jos mä aloitan tästä asiakasohjauksesta. Kun resurssit niukkenee, niin tarvitaan entistä parempi palvelutarpeen arviointi. Vaan sillä tavalla saadaan asiakkaan kannalta se oikeudenmukainen lopputulos syntymään. Että ei mitään juustohöylä niukkuutta, vaan se tarpeen mukainen palvelu. Se tarkoittaa, että riittävät palvelut. Ei varmuuden vuoksi palveluja ja mieluummin ensin sitä lyhytaikaista ja kuntouttavaa palveluja kuin heti säännöllistä palvelua. Ja se johtuu siitä, että kun se
palvelutarpeen aika pitenee, niin sinne palvelutarpeen alkupäähän on syytä kiinnittää huomiota, että onko siellä heti se säännöllisen palvelun tarve. Asiakasohjauksella pitää olla käytössään monia keinoja, niin kuin Päivi tuossa luetteli, että miten järjestöt ja erilaiset yritykset voi olla mukana asiakasohjauksessa. Ja nimenomaan sinne palvelutarpeen alkupäähän tarvittaisiin lisää resursseja, ryhmämuotoisia palveluja, yritysten tarjoamia erilaisia palveluja. Näitä kaikkia asiakasohjauksen valikoimiin jatkossa tulisi kuulua. No, sitten jos katsotaan, minkälainen tilanne on täällä Uudellamaalla. Nyt tässä meillä on RAI-arvioitujen perusteella niin kotiin saatavien palvelujen eli kotihoidon asiakkaiden niin toimintakyky. Mikä tämä tilanne kuvaa sitä tilannetta, että nämä on ensiarvioinnit, eli se tilanne, kun asiakas tulee palvelujen piiriin. Tämä on nyt se asiakasohjauksen ensikontakti. Ja miltä se sitten näyttää tällä alueella, niin mä kiinnittäisin teidän huomiota tuohon alimpaan pitkään pylvääseen. Siellä on isolla tuo punainen osuus, jossa RAI-arvioilla arvioituna niin on itsenäinen suoriutuminen eikä muistiongelmaa tällä ryhmällä asiakkaita. Heillä on varmaan joku palvelun tarve, mikä on aiheuttanut sen, että he on kotihoidon asiakkaita, mutta tämä asiakkaiden määrä on aika iso, joka on tämän tyylisellä profiililla olevia asiakkaita. Minun on tässä kohtaa pakko sanoa, että Uudenmaan profiili ei mitenkään poikkea niin kuin hurjan paljon muiden maakuntien profiileista, vaan ylipäätään tämä on valtakunnallinen tilanne. Ja jäin miettiä sitä, kun tätä profiilia tein, että onko asiakasohjauksella niin kuin käytössään riittävästi niitä ensivaiheen palveluja. Onko käytetty niin kuin kaikki keinot ennen tätä kotihoitoa? Onko tarpeeksi esimerkiksi niitä ryhmämuotoista toimintaa, päiväkeskustoimintaa ja tämmöisiä matalan kynnyksen palveluja? Päivi puheessaan kertoi, että 80% asiakasohjauksen asiakkaista on voitu jonkun muun kuin säännöllisen palvelun piiristä hoitaa. Ja edelleen Uudellamaalla näyttää olevan aika paljon sellaisia asiakkaita. Seuraavassa kuvassa on sitten sama tilanne ympärivuorokautisen hoidon ensiarvioinneista. No, ympärivuorokautinen hoito keskittyy vahvasti tällä alueella muistisairaisiin, ne on nämä harmaat palkkien osuudet. Ja se, mikä tässä kiinnittää huomioon, niin on tämä keskimmäinen pylväs, joka eroaa aavistuksen muista maakunnista siinä, että tämä on aika iso asiakasmäärä, joka tällaisia asiakkaita on ympärivuorokautisen hoidon piirissä. Meillä on maakuntia, joissa pystytään tätä asiakasryhmää huomattavasti enemmän hoitamaan kotihoidossa. Ja tämä eroaa tämä Uudenmaan profiili siinä näistä maakunnista. Sitten voidaan napsutella nämä kaikki esiin. Asiakasohjauksen kehittämisen niin kuin kolme haastetta täällä Uudellamaalla ja laajemminkin, niin on selvästi tämän kärkihankkeen näkökulmasta se, että toimintakykyä tuetaan niin kuin riittävän aikaisin, että saadaan sitä palvelutarvetta myöhentymään. 75-vuotiaiden määrä tulee kasvamaan tälläkin alueella todella paljon, erityisesti tällä alueella todella paljon. Onko tarjolla riittävästi palveluja hyväkuntoisille eläkeläisille heidän toimintakyvyn ylläpitämiseen ja toimiiko palveluohjaus kunnolla niin näihin palveluihin. Ja nyt sitten, jos on tilanne, niin kuin tutkimukset ennustaa, että se aika, jolloin palveluja tarvitaan, niin pitenee, niin aluksi tarvitaan niin kuin erilaisia palveluja kuin näitä säännöllisiä palveluja. Et onko riittävästi lyhytaikaista ja kuntouttavaa palveluja? Ne on juuri näitä, mitä tässä kärkihankkeessa nyt kokeiluun niin kuin viedään eteenpäin. Entistä harvemmalla jatkossa on varmaan siellä ihan palvelutarpeen alkupäässä, niin se säännöllisen pitkäaikaisen avun tarve. Ja kolmantena on se läheisapu. Et kun entistä parempikuntoisena ja eläkeikäiset ikääntyy, niin he ovat merkittävä läheisavun resurssi. Ja tämä voimavara on otettava käyttöön niin kuin jo huomioon kotihoidossa. Ja toisaalta sitten sen asiakasohjauksen haasteena on huolehtia siitä, että myös nämä omaiset jaksaa, että näitä läheisten jaksamista seurataan.
No millä tavalla tämä parempi palveluohjaus sitten tuo säästöä? Väittäisin, että oikeudenmukaisella tavalla, jos kiinnitetään huomiota siihen, että asiakkaat saavat tarpeensa mukaiset palvelut. Mutta sitten tämä merkitsee myös samalla sitä, että henkilöstö tarvitsee tukea ja koulutusta toimintakyvyn mittaamiseen ja palvelutarpeen arviointiin, jotta se saadaan oikeudenmukaisesti toteutettua. Kärkihankkeessa kiinnitetään muutamiin asiakasryhmiin niin kuin erityishuomiota. Ja niitä on esimerkiksi muistisairaat, joita tulee jatkossa olemaan meillä entistä enemmän. Ja nyt pääkaupunkiseudussa ja Uudellamaalla, niin täällähän oli aika paljon ympärivuorokautiseen hoitoon painottunut se muistisairaiden hoito. Että siellä iso määrä niistä asiakkaista oli muistisairaita. Ja tämä on yksi kärkihankkeen teema. Sitten on nämä monia palveluja tarvitsevat ja paljon terveydenhuollon päivystystä käyttävät asiakkaat. Ja nämä erityisryhmät on minun mielestä teidän omien pääkaupunkiseudun kuntien omien vastausten perusteella, joita THL on tuohon vanhuspalvelulain seurantaa kerännyt, niin nämä ryhmät on kyllä huomioitu ainakin osassa kunnissa niin tällä alueella niin kuin keskivertoa paremmin. Jos menen sitten tuohon kotihoitoon. Kotihoidon teemat kärkihankkeessa on, että tavoitellaan monimuotoisempia palveluita, kuntoutettavia, kohdennettuja ja lyhytaikaisia palveluja niin nykyistä enemmän. Ja jos katsotaan sitä tilannetta, että mitä itse pääkaupunkiseudun ja Uudenmaan kunnat, mutta nyt mä oon kerännyt tähän tänään pääkaupunkiseudun kunnat, niin mitä olette vastanneet tuohon vanhuspalvelulain seurantakyselyyn? Ja me ollaan siellä kysytty niin palveluiden riittävyydestä. Ja kun kävin ne vastaukset lähden niin tehostettua palveluasumista, niin melkein kaikki kunnat vastasivat, että on riittävästi. Vantaa vastasi, että kohtuullisesti. Tavallista palveluasumista pääkaupunkiseudulla niin arvioitiin, että on riittävästi. Tosin Kauniainen vastasi tähän, että riittämättömästi. Kotihoitoa aika yksimielisesti pääkaupunkiseudulla oltiin sitä mieltä, että ollaan hyvässä tilanteessa, että kotihoidon palveluja on riittävästi. Mutta nämä meidän profiilit ehkä kertoo sen, että kehittämismahdollisuuksiakin tässä kotihoidon puolella on, ja tuun myöhemmin siihen, että kuinka intensiivistä kotihoitoa esimerkiksi tällä alueella niin on kotiin mahdollista saada. Ja siinä pääkaupunkiseutu niin ei ole ihan maakuntien parhaimmistoa. Iäkkäiden perhehoitoa, joka on kärkihankkeen teema, niin tällä alueella on vasta vähän. Ja nyt kun ajatellaan, että katsotaan sinne vähän eteenpäin 2030 vuoteen ja ajatellaan, että todella 100 000 uutta ikääntynyttä ihmistä on tällä alueella, niin kyllä on keskeistä, että tämä palveluohjaus saadaan toimimaan kotihoitopainotteisesti. Jos katsotaan sitten, että miltä tilanne näyttää tällä hetkellä niin kotona asumisen suhteen, pääkaupunkiseutu ja Uusimaa on ihan Suomen parhaimmista. Eli tällä hetkellä yli 75-vuotiaista väestöstä niin iso osa asuu ja pystyy asumaan kotona. Ja seuraavassa kuvassa, niin tähän kuvaan nyt on kerätty rinnakkain pääkaupunkiseudun ja muun Uudenmaan, tai siis koko Uudenmaan niin tilanne. Ja tässä vasemmalla on koko Uusimaa. Ja tässä on jaoteltu nämä kotihoidon asiakkaat sen mukaan, että kuinka intensiivistä palvelua he saa, kuinka intensiivistä palvelua he tarvitsevat. Punaisella siellä on niin kuin valtakunnan keskimääräinen tulos. Eli maakuntien keskiarvo on 12% kotihoidosta, niin saavat tämmöistä erittäin intensiivistä kotihoitoa. Eli pystytään paljonkin apua tarvitsevia niin hoitamaan kotona. Koko Uudellamaalla tilanne on se, että 9% paljon palvelua tarvitsevista niin on tällaisia asiakkaita, ja pääkaupunkiseudulla 7%. Ja nyt kun mä tein ensi viikon kierroksiin varten niin näitä samoja profiileja, niin siellä on esimerkiksi 19% jossain maakunnassa. Et tässä on niin kuin selvästi semmoista parantamisen varaa, ja varmasti siihen on
tehtykin paljon, mutta tämä on ihan keskeinen asia nyt, kun me ollaan tällä alueella, missä todella ikääntyneen väestön määrä on todella iso. Ja näillä tuloksilla, mitä täällä pääkaupunkiseudun ja Uudenmaan kunnissa saadaan syntymään kotihoidon kehittämisessä, niin näillä on valtakunnan tasolla iso merkitys, koska ne näkyy heti meidän valtakunnan tilanteessa. No sitten jos katsotaan sitä, että tutkimusten mukaan, mistä voidaan sitten nipistää lisää aikaa kotihoidossa, niin siihen asiakaskontaktointiin ja siihen varsinaiseen asiakastyöhön. Tutkimukset kertovat, että noin puolet kotihoidon työajasta, työntekijän työajasta, niin kuluu siihen, että hän tekee jotain muuta. Kuluu matkoihin ja muihin hallinnollisiin tehtäviin ja tämän tyylisiin. Ja se puolet suurin piirtein on sitä aktiivista asiakaskontaktointia. Ja tuosta vanhuspalvelulain seurannasta katsoin, että minkälainen tilanne on teknologian hyödyntämisen suhteen kotihoidossa. Ja tämän suhteen näyttää siltä, että pääkaupunkiseudun kunnissa ja tässä on itse asiassa mukana koko Uusimaa, niin Uudenmaalla tilanne on erittäin hyvä, että Uusimaa on resurssoinut kautta linjan niin todella hyvin tähän tekniseen apuvälineistöön ja ottanut sekä lääkeannosjakelun että erilaisia teknisiä apuvälineitä niin runsaasti käyttöön. Ja tässä olette varmaan ihan edelläkävijöitä. Ei ole huono tilanne myöskään tämän suhteen, että kuinka hyvin läheisapu niin on huomioitu kotihoidon osana. Uudella maalla niin pikkusen yli puolet kotihoidon asiakkaista niin saa myös läheisiltä apua. Nyt kun on näitä profiileja tehnyt, niin on maakuntia, joissa se on noin 3/4. Eli siinäkin ehkä pikkasen parantamisen varaa on, mutta tämä tilanne ei ole mitenkään huono. Se, mitä THL:ssä mietittiin, kun tätä tilannetta katsottiin, että näyttää siltä, että läheiset on niin kuin iso resurssi kotihoidossa. Ja tulee olemaan varmaan kasvava resurssi, koska sitä läheisapua tulee olemaan tarjolla jatkossa enemmän. Mutta me mietittiin sitä kysymystä, että muuttuuko läheisten käyttäytyminen siinä kohtaa, kun se oma ikääntynyt omainen niin siirtyy ympärivuorokautisen hoidon piiriin. Koska siellä puolella läheisten merkitys niin kuin tämmöisen avunantajana niin ei ole ihan näin iso kuin kotihoidossa. Ja tässä ollaan niin kuin kotihoidossa selvästi edellä esimerkiksi ympärivuorokautisen hoidon käytäntöjä. No sitten meillä on pieni info teille liittyen veteraanien kotihoidon palveluihin. Nyt ensi vuonna on laajennettu veteraanien kotihoidon resursseja ja budjettivaroja on nyt 41 miljoonaa kohdennettu tähän. Ja tämä oikeastaan tiedoksi teille, että pystytte reagoimaan tähän tilanteeseen ja nämä rahat tulee käytetyksi sitten veteraanien avopalvelujen, kotikuntoutuksen ja monipuolisten kuntoutuspalvelujen järjestämiseen. Et toivotaan kunnilta aktiivisuutta tällä kohtaa. Ja. Mennään sitten omaishoitoon. Omaishoito laajenee. Meillä oli omaishoidon tiedotustilaisuus tässä ennen tämän tilaisuuden alkua, ja siinä käytiin aika tarkasti läpi näitä lakimuutoksia, joita nyt heinäkuussa on tullut omais- ja perhehoitoon, mutta pähkinänkuoressaan omaishoito laajenee ja omaishoitajille tarjottavaa tukea lisätään, ja kärkihanke on siinä tukemassa. Tässä on kuvattu se tilanne, että mikä Uudellamaalla ja pääkaupunkiseudulla eroteltuna siitä, niin omaishoidon osalla tällä hetkellä on, ja omaishoito painottuu tällä alueella, niin kuin muillakin maakunnilla, niin vahvasti sinne yli 75-vuotiaiden omaishoitoon. Mutta se, mikä tuossa näkyy, niin ihan tässä pääkaupunkiseudulla vaikuttaa siltä, että se yli 75-vuotiaiden osuus omaishoidossa ei ole niin korkea kuin mitä se muualla on. Että se on aavistuksen matalampi, ja siellä puolella ehkä on jatkossa mahdollisuus lisätä omaishoitoa. Sen sijaan työikäisiä omaishoitajia niin pääkaupunkiseudulla ja Uudellamaalla on selvästi niin kuin enemmän muuta maata. Ja tämä on haaste
kyllä, että minkälaisia palveluja nämä työikäiset omaishoitajat niin jatkossa tarvitsevat. Resursseja on lisätty. Hallitusohjelmassa panostetaan nyt 90 miljoonaa vuosittain niin omaishoidon ja perhehoidon vahvistamiseen, ja nämä rahat on kunnilla nyt käytettävissä. Ja nyt on mahdollisuus lisätä tämän lakimuutoksen jälkeen niin tällä rahoituksella myös tukea sellaiselle omaishoitajalle, joka ei ole tehnyt sitä omaishoidon tuen sopimusta, vaan he hoitavat läheistään ilman sopimusta. Jos sitten katsotaan, että millaisia palveluja niin omaishoitajat koko maassa on saanut, niin THL on tehnyt 2012 kyselyn, mitä palveluja omaishoitajille tarjotaan, ja palveluohjaus, koulutus ja neuvonta on niin kuin ne keskeisimmät. Ja näihin nyt teki tätä lakiuudistuksen yhteydessä lisättyä rahaa, niin toivotaan kohdennettavan. Mutta jos katsotaan sitten seuraavassa sitä, että minkälaisia tutkimustuloksia meillä on, mihinkä muuhun, nyt kun lisäresursseja tulee, niin voidaan tätä rahoitusta kohdentaa. Tutkimusten mukaan niin vaikuttavuusnäyttöä on erilaisista ryhmämuotoisista palveluista. Sopeutumisvalmennus, muun muassa muistisairaiden sopeutumisvalmennus, sinne sairauden alkuvaiheeseen suunnattuna, niin siitä on vaikuttavuusnäyttö. Toinen, mistä on vaikuttavuusnäyttö ja toiminta on osoittautunut kustannusvaikuttavaksi, on päiväkeskustoiminta. Jo muutama päiväkeskuspäivä viikossa niin on osoittautunut kustannusvaikuttavaksi niin omaishoitoon kohdennettuna. Sitten on tietysti Suomessa erittäin tärkeä asia tämä tukivapaiden pitämiseen. Puolet omaishoitajista niin jättää vapaansa tällä hetkellä pitämättä, ja he varmaan tarvitsevat siihen lisää tukea, lisää mahdollisuuksia tähän vapaa-aikaisen hoitoon ja kuntoutuksen lisääminen omaishoitajille. Kärkihankkeen läpileikkaavana teemana on asiakaslähtöisyys, ja sitä, miltä niin kuin asiakaslähtöisyys näyttää sieltä asiakkaan näkökulmasta, niin THL on tutkinut tämmöisellä ASLA-tutkimuksella, joka kysyttiin asiakkaalta itseltään kotihoidossa ja ympärivuorokautisessa hoidossa, että minkälaista hoitoa he saavat, mitä he siitä ajattelevat. Ja mä nostan tässä esiin kaksi asiaa jo näistä iäkkäiden omista vastauksista. Kun kysyttiin, että saatteko nopeasti apua silloin, kun sitä tarvitsette, niin yli 90% sekä ympärivuorokautisen hoidon että kotihoidon asiakkaista kokee saavansa nopeasti apua. Ja tässä ei ole eroa näiden hoitovaihtoehtojen välillä, eli ympärivuorokautinen ja kotihoito asiakkaan näkökulmasta näyttää siltä, että he saavat yhtä nopeasti apua, eli he ovat aika turvallisin mielin kotona. Mutta se, missä on eroa, niin on siinä, että kun kysyttiin asiakkaalta, että osallistutteko te oman hoitonne suunnitteluun itse tai sitten tarvittaessa niin omaisen tai läheisen avulla ja tuella, niin tässä on ympärivuorokautisen hoidon ja kotihoidon välillä selvä ero. Kotihoidossa niin asiakas osallistuu selvästi useammin oman hoitonsa suunnitteluun. Tämä on semmoinen pohja, mistä kotihoidossa on mun mielestä hyvä ponnistaa, että asiakaslähtöisyydessä ollaan niin kuin edellä ja oikealla tiellä. Jos katsotaan sitten muutamia näitä erityisryhmiä asiakaslähtöisyyden näkökulmasta, että mitä kärkihankkeella oli, niin siellä on vanhuspalvelujen seurannassa kysytty, että nimeääkö kunnat vastuutyöntekijöitä joillekin tällaisille erityisryhmille, jotka arvioidaan, että on paljon palvelujen tarpeessa ja tarvitsivat vastuutyöntekijän tukea. Yksi on hauraat iäkkäät henkilöt, jotka asuvat yksin ja he saavat paljon palveluja. No, pääkaupunkiseudun kunnat on vastannut aika niukasti näihin, ja siellä oli paljon tyhjiä vastauksia, mikä on aika harvinaista, koska kunnat yleensä oli vastannut tähän vanhuspalvelulain selvitykseen, niin aika seikkaperäisesti. Ja varmaan kuulen teiltä tai agentilta niin vastauksia siihen, että onko jotain sellaisia käytäntöjä, jotka ehkä korvaavat tätä vastuutyöntekijän nimeämistä. Mutta Espoo on vastannut, että Espoossa nimetään aina vastuutyöntekijä. Uudellamaalla
Yleisin vastaus oli aina, ja koko maassa nimetään tällaiselle yksin asuvalle henkilölle aina vastuutyöntekijä. Toinen semmoinen keskeinen ryhmä on omaishoidon tuella hoidettavat henkilöt, joiden avun tarve on iso, eli suuren avun tarpeen kanssa ollaan kotona. Espoo nimeä vastuutyöntekijän aina. Koko Uudellamaalla niin yleisin vastaus oli useimmiten tai aina ja koko maassa niin aina. Ja näyttää siltä, että omaishoitajakin tarvitseessaan saa sitä vastuutyöntekijän tukea, mutta aavistuksen jää arvoitukseksi, että mitä näissä muissa pääkaupunkiseudun kunnissa sitten asian suhteen on tehty. Se, mikä on sellainen, joka valtakunnallisesti nousee näistä vastauksista esiin, on se, että näille iäkkäille, jotka käyttää paljon sairaaloiden päivystystä, niin vastuutyöntekijä nimetään aika harvoin luonnehdittuna näistä vastauksista, että joskus, ja se on yleisin vastaus koko maassa. Tosin Espoo on vastannut, että he nimeää aina. Ja se on tietysti hyvä, jos tämä ryhmä on siellä nostettu niin kuin erikoishuomion kohteeksi. Lopuksi muutama sana tästä henkilöstöstä ja henkilöstön kohdentamisesta. Edellä oli esillä, että palveluja pitäisi niin kuin asiakasohjauksessa niin enemmän palvelutarpeen mukaan kohdentaa. Samalla myös henkilöstöresurssia pitäisi kohdentaa tarkemmin asiakkaan tarpeiden mukaan. Me on katsottu, miltä rekisteritiedon valossa näyttää Uudenmaan. Tässä on mukana vain pääkaupunkiseudun kunnat. Niin tämä henkilöstöresurssin kohdentaminen. Ja siinä ylimmässä pylväässä niin on kaikki ikääntyneiden hoidon henkilöstö, se on kotihoidon henkilöstö ja ympärivuorokautisen henkilöstö, koko henkilöstöresurssi. Ja alemmassa pylvässä on kaikki asiakkaat, harmaalla ympärivuorokautisen hoidon asiakkaat ja sitten tuolla tummalla vihreällä, niin se osa kotihoidon asiakkaista, jotka käyttää sitä erittäin intensiivistä kotihoitoa, eli heillä on iso palvelujen tarve. Ja sitten vaaleammalla vihreällä on tämä osa kotihoidon asiakkaista, jolla ei ole niin intensiivinen palvelujen tarve. Ja se on tällä alueella aika iso verrattuna niin kuin muiden maakuntien profiileihin. Ja tuossa niin kuin se, mistä niin kuin tämä pääkaupunkiseudun profiili eroaa, on se, että kotihoito näyttää olevan kaiken kaikkiaan erittäin tehokkaasti toimiva. Se on yleishuomio, mikä on koko maassakin yleishuomio. Verrattuna nyt tuohon ympärivuorokautisen hoidon henkilöstöön, niin kotihoito toimii tehokkaasti. Mutta mikä täällä näyttäisi olevan, niin suhteessa tuohon intensiivisen hoidon saajien määrään, niin henkilöstöä on aika paljon. Et muissa profiileissa olen nähnyt, että se suhde on huonompikin, ja se johtuu varmaan siitä, että niitä paljon palveluja tarvitsevista intensiivistä kotihoitoa oli tällä alueella vähän vähemmän. Yhteenvetona tästä voi kuitenkin sanoa, että tällä hetkellä, ja tämä koskee koko maata, mutta myös pääkaupunkiseutua, niin suurin osa henkilöstöstä on sidottu laitoshoitoon ja ympärivuorokautiseen hoitoon tehostettuun palveluasumiseen. Mutta nämä asiakasmäärät tulee nousemaan erittäin voimakkaasti kotihoidon puolella. Se on varmaan sellainen resurssien kohdentamisen uudelleenarvioinnin paikka. Jos sitten muutama sana hoidon laadusta. Nyt jos sote-uudistuksen muuta, niin asiakkaan valinnanvapaus lisääntyy, niin hoidon laadun mittareita on samalla kehitettävä. Ja silloin arvioitavaksi tulee, että mitkä on ne tekijät, jotka vaikuttavat siihen asiakkaan näkökulmasta, että mitä on hyvä hoito ja miten sitä mitataan. THL on tehnyt tämän ASLA-tutkimuksen, joka on tämmöinen ensimmäinen askel siihen suuntaan, että on pyritty arvioimaan sitä hoidon laatua. Ja tämän ASLA-tutkimuksen perusteella niin kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon välillä ei tällä hetkellä ole mitään suurta laatueroa. Mä lopuksi kerännyt yhteenvedon näistä kärkihankkeen teemoista. Siellä oli ekana asiakasohjaus, ja siinä kärkihankkeessa kiinnitetään huomiota palvelutarpeeseen. Tarvitseeko asiakas sitä lyhytaikaista vai pitkäaikaista palvelua, ja onko niitä kuntouttavia ja lyhytaikaisia palveluja riittävästi saatavana.
kotihoito on monipuolisempia palveluja ja lisää niitä lyhytaikaisia kohdennettuja palveluja. Omaishoito tulee laajenemaan ja ne läheisavun resurssit tulee selvästi kasvamaan. Asiakasnäkökulmasta niin asiakkaan itsemääräämisoikeus näyttää parhaiten toteutuvan tällä hetkellä kotihoidossa. Ja henkilöstöstä näyttää siltä, että nämä henkilöstövoimavarat on kohdennettava jatkossa tarkemmin asiakkaan tarpeiden mukaan. Ja ihan viimeiseksi olen kerännyt muutaman huomion lähinnä nyt teidän agenttia ajatellen, että minkälaiselta tämä yhteenvetona näyttää. Uusia ratkaisuja tarvitaan varmaan sinne asumiseen, jotta se tukee sitä kotihoitoa ja kotona pidempää asumista. Erittäin suuri määrä yli 75-vuotiaista tulee olemaan tällä alueella. Ja perhehoidon ja läheisavun resurssit niin on semmoinen uusi kasvava resurssi, joka joudutaan tai saadaan ottaa hyötykäyttöön. Ja sitten lopuksi se intensiivisen kotihoidon määrä, minkä tuossa jo nostinkin esiin, niin se näyttäisi olevan semmoinen, että sitä verrattuna muihin maakuntiin, niin varmaan voidaan lisätä ja kehittää. Ja sillä, mitä tällä alueella tehdään, niin tulee valtakunnallisesti olemaan erittäin iso painoarvo. Kiitos.